Ja vaavaksi esti meri, ja vaavaksi esti vind. Aika. Perjantai elokuun 22. päivä 1997, noin kello 19.30. Paikka. Suomenlahti. Helsingin edustalla Pihlajasaaresta itään, Suomenlinnasta länteen. Ei kuitenkaan aivan tavallinen perjantai. Mikä on tämä purjeiden paljous? Mitä tässä tapahtuu? No, minäpä kerron. Veneet ja miehistöt odottavat Koivusaaren Pursiseuran järjestämän Helsinki-Tallinna-reissin ensimmäistä starttilaukausta. Mutta eipä mennä asioiden edelle. Aika. Joskus alkukesällä 1997. Paikka. Tallinnan laiva. Aivan tavallinen arkipäivä. Neuvottelu matkanjärjestäjän kanssa. Joskus purjehduskilpailun järjestelyt voivat olla mukavaakin touhua. Vielä, että kai mä voin sitten ilmoittaa muutoksista ja aikataulumuutoksista ja henkilömuutoksista ja tällaisista. Torstai 21. elokuuta 1997. Paikka. Valkoinen sali Senaatintorin varrella. Ei mikään tavallinen torstai. Mikä on tämä ihmispaljous? Mitä tässä hyöritään? Menossa on Iltalehti Helsinki-Tallinna-reissin kipparikokous. Kipparit saavat venetunnuksensa, viimeiset purjehdusohjeet. Tämä on 5. kerta, kun Koivusaaren Pursiseura järjestää sinänsä klassisen purjehduskilpailun Helsingistä Tallinnaan. Kipparit kysyvät ja kilpailunjohtaja vastaa. Edessä on yöpurjehduskilpailu. Mikään ei saa sortua tiedon puutteeseen. Kisaan osallistuu myös X-99 veneitä, jotka purjehtivat kilpailussa oman kisansa. Miksi? Eero Lehti. X-99 on suurin avomeriluokka, jossa voidaan ajaa yksi tyyppi johtuen tästä veneiden määrästä. Muita ei juuri ole ja meillä on hyvä halu edistää tämän luokan näkyvyyttä jatkossa ja Helsinki-Tallinna-reis on yksi semmoinen näkymisen paikka ja kaiken kaikkiaan on hyvä syy purjehtia näin kesälomakauden jälkeen käydä Tallinnassa kääntymässä. Me saadaan hyvä kilpailu aikaiseksi. Tämä on yksi meidän 5 ranking-kilpailuista ja sen takia tässä on nyt ainakin lähes kaikki pääkaupunkiseudun veneet mukana. Perjantai 22. elokuuta 1997. Paikka. Viron altaan ympäristö Helsingin kauppatorin edustalla. Ei todellakaan mikään tavanomainen perjantai-ilta. Paikalle kerääntyy noin 2 tunnin aikana 160 venettä. Miksi? Passin tarkastukseen. Kukin venekunta omaan tarkastuspisteeseen minuuttiaikataululla. Koivusaaren Pursiseuran kilpailuorganisaation lähdöstä vastaava ryhmä tekee tiivistä yhteistyötä merivartioston, satamaviranomaisten ja telehallintokeskuksen kanssa. Viimeksi mainittu tarkastaa alusten viestintävälineiden lupa-asiat. Kaikkien asiakirjojen tulee olla päivän tasalla. Yhteistyö kaikkien kesken on jo monivuotista ja toimii erinomaisesti. Passin tarkastus kerää Viron altaalle runsaasti väkeä, saattajia ja uteliasta yleisöä. Siksi poikkeuksellista hyörinnä satama-altaassa on. Monien perhepurjehtijamiehistöjen ilmeessä näkyy pientä jännitystä. Eikä ihme. Saattaahan monilla olla ensimmäinen yöpurjehdus avomerellä. Ja vielä kilpailu. Veteraaneille tapahtumat ovat jo rutiinia, mutta kyllä heitäkin terveesti jännittää. Miten tuuliolosuhteet kehittyvät? Onko vene trimmissä? Sitten ollaankin jo valmiit ajamaan lähtöalueelle Pihlajasaaren itäpuolisille vesille. Lähtöorganisaatio on rakentanut alueelle jo hyvissä ajoin lähtölinjan tarkoin purjehdusohjeen mukaisesti. Viestiliput ovat valmiina, starttihaulikko ladattu. Jokainen lähtöaluksen jäsen tietää tehtävänsä. Asiat on harjoiteltu, rutiinia on 10 kilpailujen järjestelyistä.
Koivusaaren pursiseura järjestää aina hyvät kisat, on kilpailutoimikunnan slogan. Haasteeseen on vastattava. Helsinki-Tallinna Race on takaajokilpailu. Veneet lähtevät mittakirjansa osoittamassa järjestyksessä. Hitaimmat ensiksi, nopeimmat pimeyden jo peittäessä läheiset saaret. Lähtöjä on kaikkiaan yli 30. Lähtölautakunnan veneessä riittää vipinää lähtöviestejä vaihdettaessa. Starttipaukut jysähtelevät muutamien minuuttien välein. Pääsääntöisesti lähdöt onnistuvat hyvin. Matka kohti Tallinnaa voi alkaa. Seal, kus tuule tormid aina mühavad, seal on valge majak, valge nagu luik. Seal on minu kodu, seal mu sünnipaik. Seal on valge majak, valge nagu luik. Seal on minu kodu, seal mu sünnipaik. Mäletan, kui olin alles väikene. Mõtlesin, et lähen ära kaugele. Nüüd on aasta läinud, vanaks olen saanud. Saattaisi olla toi alaliikki hiukka löysällä. Hei, noi reiviköydet on liian tiukalla. Löysätkäs vähän niitä. Kiristäviä. No, mä lasken vähän nyt. Tää on liian löysä vai? Bowlight pois ne. Nyt jo vai? Joo, kun on meidän purje ylhäällä. Eiku hetkinen, onks se niin? Miltä se iso näyttää? Onko ne nyt... Hei, päästä rullaa vähän löysemmälle vielä, kantaa siitä vähän. Seal on minu kodu, seal mu sünnipaik. Seal on valge majak, valge nagu luik. Seal on minu kodu, seal mu sünnipaik. Mäletan, kui olin alles väikene. Mõtlesin, et lähen ära kaugele. Nüüd on aasta läinud, vanaks olen saanud. Lapsepõlve kodu, meelde mul ikka jääb. Katsomme, missä me olemme. Näyttää olla parempaa VMG-nopeutta. Navigointi on yöpurjehduksessa avainasemassa, varsinkin huonoissa olosuhteissa. Onneksi tämä yö näyttää hyvältä. Yöpurjehdus väsyttää ja vastatuuleen purjehtiminen vie energiaa. Pentristä pitää löytyä ravitsevaa ja lämmintä. Pikku vinkki Eines-valmistajille. Yöpurjehtija Neväs, helppotöinen ja energinen. Nimikin tässä valmiina, yöpurjehtijan pöperöpommi. No monta se ateria päivässä sä laitat? Ammu möödunud aegu meelde mul tuuletab. Lauantai 23. elokuuta, noin kello 2.30. Paikka, noin puoli mailia Piritan satamasta merelle. Koivusaaren pursiseuran kilpailuorganisaation maalilautakunta-alus. Aluksen miehistö valmistautuu ottamaan purjehtijat maaliin. Nopeimmat tulevat varmasti pimeään aikaan, vaikka matkaa onkin kertynyt vastatuulen takia reilusti suorinta reittiä enemmän.
Kello on lähes 4:30 aamulla. Ensimmäinen vene veskassa. Far 40 Finnair Leisure. Ei ihme. Nopea vene ja osaava miehistö. Seuraavaa venettä saadaankin odottaa puolisen tuntia. Se pommittaa se jotain. Mikä? 8388 purjenumero. Näköjään. Tää linja on sitten liian leveä. Otetaan maalinto ja katsotaan siellä. Joo, kätellä vähän katsotaan. Se on A18. Alussa tahti on rauhallinen. Maalipöytäkirjan pidossa ei ole ongelmia. Tuo oli hyvä. Joo. Venemitta. Se on... Venemitta. Nyt. Näkyykö jotain numeroita? Noin huonosti. Se on sama kuin tuo TC1. Niin oli joo. 4. on maalissa kilpailun nopeimman absoluuttisen ajan purjehtinut Trimaraani Menopeli. Auringon noustessa tahti kiihtyy. Maalialuksessa työskennellään korkeapaineella. Maaliintulot nauhoitetaan pienille magnetofoneille ja puretaan myöhemmin. 5 veneen mittaa. 2 veneen mittaa. Merel puhumas on tuulet eetän trotsi täis. Kasvin suutesi suhuulet, võiek tuul neist üle käis. Ütle meri mun meri, miks sa siia mind tõid? Ütle meri mun meri, kas ma lahkuda võin? Mere kohal särab taevas, taevas see on tähti täis. Palju tähti alla langes, palju rohkem alles jäi. Ütle meri mun meri, miks sa siia mind tõid? Ütle meri mun meri, kas ma lahkuda võin? Mere kaldal liivaluited, luited need on jälgi täis. Kes neid jäljed siia jättis, kes neid jälgi mööda käis? Ütle meri mun meri, miks sa siia mind tõid? Ütle meri mu meri, kas ma lahkuda võin? Merevetel sõitvad laevad, palju laevu merre jäi. Mere kohal särab taas. Samaan aikaan kun maalialuksen kiireet jatkuvat, kiire vasta alkaa Piritan satamassa. Veneet kiinnittyvät niille ennakkoon osoitettuihin paikkoihin, mutta vasta käytyään Eestin merivartioston piirivalven maahantulotarkastuksessa. Tarkastus sujuu juohevasti. No nämä meni nyt tänä vuonna sujuvasti. Tämä oli 3. kerta, kun olen täällä ja ensimmäisellä kerralla oli vähän jonoja. Jatkossa on parantunut. Kaikki hyvin. Sitten on aikaa nauttia aftersailing. Satama tarjoaa hyvät palvelut. No rekata mä oon nähnyt 5 vuotta, mutta 3 vuotta mä oon niinku itse ottanut sen vastaan. Joka yö kun ne on tullut, se riippuu vähän tuulesta, 1:30, 1:30. Tänään ne on tulleet 4:30 tänne, niin mä oon pitänyt täällä semmoista kahvilaa, ravintolakahvilaa, tehnyt ruokaa niille, lämmintä keittoa, saslikkia, olutta, kaikkea mitä purjehtija tarvitsee, kun se tulee kylmältä mereltä. Iltalehti on
hyödyntänyt purjehdusta sloganilla myötätuulta ja oikealla kurssilla. Ja tämä varmaan on se myöskin omalta osaltaan tämmöinen urheilulaji, jota mahdollisesti tullaan myöskin jatkossa tukemaan ja hyödyntämään omassa markkinoinnissa. No, meillähän tämä sopii erittäin hyvin siinä mielessä, että meillähän on yhteistyökumppani täällä Tallinnassa. Itse asiassa noin 30 kilometriä Tallinnasta lounaaseen Keilan kaupungissa. Eli me yhdistämme tässä työn ja huvin, eli käydään tutustumassa meidän tuotantolaitoksiimme tai meidän yhteistyökumppanin tuotantolaitoksiin. Ja toisaalta purjehushan sopii tämmöiseen nykyaikaiseen yrityskuvaan vallan mainiosti siinä mielessä, että tämä jos mikään on tämmöistä tiimityötä, eli yhdessä asiakkaiden kanssa purjehditaan ja ponnistellaan yhteisen päämäärän hyväksi. Tässä on niin kuin oma tunnelmansa, että tämä ei ole pelkästään kisa, vaan täällä on myös muuta. Täällä ei ole välttämättä ihan niin kuin veristä taistoa, vaan tämä on tosiaan niin kuin semmoinen elokuun tapahtuma, jota kaikki odottaa. Semmoinen kuitenkin kohtuullinen aallokko ja pimeässä aallokossa ajaminen vaatii sitten kokemusta, mitä ei välttämättä meillekään ollut riittävästi. Kyllä sitten tietysti väsymys alkoi painamaan ja purjeiden skuuttaaminen, se alkoi sitten pikkuhiljaa loppuvaiheessa jo tuntumaan jäsenissä. Muuten meni kyllä ihan mukavasti. Kelihän oli upea siinä mielessä, tuulta riitti ja oli mukava lämmintä. Alkuun sujui erittäin hyvin, mutta lopulta jouduttiin antautumaan luonnonvoimille. Meillä riki alkoi pettämään ja löystyi yllättäen. Kilpailu piti keskeyttää. Tämä on myöskin oikein hyvä ja viihtyisä asua ja meillä on hyvä keittiö ja löytyy kunnon WC ja jääboksit ja muut. Ja vuoteita on 10 kappaletta erinomaisia, missä voi myös nukkua matkalla, että ei tämä nyt ainoastaan kilpavene ole. No tietysti yöllä navigointi tulee erittäin tärkeäksi, että nytkin meillä oli yksi kääntömerkki, sellainen pelkkä viitta, jossa ei ollut mitään valoa, eli se on hyvin vaikea löytää tuolta keskeltä pimeyttä yksi 10 senttiä halkaiselta oleva tolppa. Ja sen lisäksi tietysti kaikki purjet, trimmit ynnä muut, ne on hirvittävän vaikeata, kun et näe mitään. Siinä tulee niin kuin kokemus astuu hyvin suureen osaan, että miten sä pystyt niin kuin pelkästään veneen liikkeitä tunnistamalla trimmaamaan venettä. Ja sitten navigointi on tietysti yksi tärkeä, että et sä tee mitään ylimääräisiä. No se on lähinnä justiin tämä, kun Virma sponsoroi sitä ja sitten kun se menee tällä lastensairaalalle ja siihen hyvän tekeväisyyteen, niin siinä mielessä eikä niin kuin sanottu, niin tuo meidän venehän ei ole mikään niin kuin kilpavene, että sillä ei tarvitse osallistua sen takia, että sillä voittaisi mitään, kunhan se niin kuin, mukana olo niin kuin lähinnä. Voittajien mielestä Helsinki-Tallinna Race tietysti huipentuu palkintojen jakotilaisuuteen Piritan Olympiasatamassa. Hitaammat nauttivat tilaisuudesta muuten vain. Miten tärkeänä aktiviteettina pidät tätä kisaa seuran kannalta? Se on erittäin tärkeää, oikeastaan vähän niin kuin kääntäen, että tämmöisen tilaisuuden järjestäminen on mahdollista vain, kun saadaan suuri joukko seuran jäseniä toimimaan tämän yhteisen asian puolesta. Ja se on mukava nähdä, kun yhä uusia ihmisiä, eli jäseniä, saadaan värvättyä tekemään oman osuutensa tästä asiasta, niin miten he sitten huomaavat, että miten mukavaa on tehdä jotain tämmöistä suurta tapahtumaa. Miten Helsinki-Tallinna Race palvelee seuran jäseniä? Jos lähdetään siitä, että pitäisi kurssiseuran jokaiselle jäsenelle tarjota häntä kiinnostavaa toimintaa, niin tämä on juuri sellainen jokaiselle jotakin kilpailu. Eli ne, jotka haluavat verisesti kilpailla, sen voivat tehdä. Ja toisaalta ne, jotka haluavat vain mukavasti mennä ylitse Tallinnaan, niin voivat sen tehdä. Että esimerkkinä eräs kilpailija mennä vuonna, joka tuli 4 tuntia muiden tulon jälkeen, ja kun pääsi maalilinjalle kirkkaassa päivävalossa, kysyi, että onko muita näkynyt? Joo, mun on luvan.
Koivusaaren Pursiseura lahjoittaa Tallinnan lastensairaalalle veneiden osallistumismaksuista huomattavan summan. Tallinnan lastenhaiklalle 28 225 markkaa. Tässä on viime viikot tehty kovaa töitä tämän asian suhteen ja tunnelma tiivistyy aina loppua kohti, niin kuin tuossa ennen palkintojakoakin huomasin. Kõikoma kokkat tahab kodumaale tuua ja jumalaga vain, sest tuules oli ramm ja reisusihiks oli meile Rotterdam ja jumalaga vain, sest tuules oli ramm ja reisusihiks oli meile Rotterdam. Kokal puder kõrval sõhja, see on paha märk, siis maasti otsa tõmmatud sai kokavala särki ja jumalaga vann, sest tuules oli ramm ja reisusihiks oli meile Rotterdam ja jumalaga vann, sest tuules oli ramm ja reisusihiks oli meile Rotterdam.